Tällä kertaa me ollaan testattu ripsivärejä ja niiden eri ominaisuuksista on annettu pisteitä 4-10 semmoisista ominaisuuksista kuin tuotelupaus, hintalaatusuhde, pakkauksen ulkoasu, levittyvyys, harjaosa, peittävyys, kuivumisnopeus, kuinka tuotelupaus vastaa käyttökokemusta, kestävyys, rapisieko, leviääkö ja siitä tulee sitten yleisarvosana. Ja meillä on taas kolme eri hintaluokkaa, semmoiset valmistajat kuin Resils, Juvena ja Dior. Ja ensimmäiselle Resilsille on Kaarina antanut 10. Täyskymppi pärähti, siis loistava väri. Kato nyt. ei paakkuunut, pidentää ihan mielettömästi ripsi. Mä en ollut uskoa silmiäni, kun mä katsoin peiliin. 10 pisteen ripsiväri. Niinpä. Ja siitä tulee sitten tämmönen keskiarvo kuin 8,3. Ja seuraavassa hintaluokassa, eli siinä keskimmäisessä, testattiin Juvenan hoitava ja pidentävä ripsiväri, jolle Anne on antanut, mitäs Anne antoikaan, 9. 9,5 jopa. 9,5, joo. Mun mielestä siinä oli hyvä hintalaatusuhde ja se oli kestävä, kiva, sellainen ohut, hyvin levittyvä, mutta toiset tykkää kökkösemmistä ripsiväreistä. Et mun mielestä 0,5 pistettä meni siitä ehkä harjan muotoilusta. Se oli sellainen turha pallukkamainen. Joo, olisi toivonut sille, että olisi ollut silleen niin kuin tennispallon kokoiset silmät, niin sitten olisi sillä pyörällä harjalla saanut niin kuin ikään kuin yhdellä hutasulla. Se oli pikku handicap, joo. Mutta muuten kyllä pidän silleen, että on ihana sanoa, että myös jo antikin, kun se esitti silmää ripsellä, niin. Tämä tuote sai sitten keskiarvo sanan 8,5. Ja sitten last not least, Christian Diorin kosteuttava ja tuuheuttava ripsiväri sai Tainalta 9 pistettä. Kuinkas niin? Tykkäsin yleisesti ottaen, tykkäsin kyllä. Se pysyi hyvin koko päivän, vaikka satoi, niin se ei liikkunut eikä tahrannut. Mutta ainoa se, että tykkään yleensä ohuemmista ripsiväreistä. Plus ehkä toi harjaosa saisi olla vähän pienempi. Se oli aika iso harja. Ja sitten kun siitä tuli paksu kerros, niin se oli kerralla, että jos onnistui aamulla saamaan sen hyvin, niin se oli hyvä, mutta jos ei, niin sitten ehkä se oli kestävästi huono sitten, jos ei. Niin, ihan totta. Sitten joutui korjailemaan, mutta hirveän hyvin se pysyi. Ja nätin värinen musta, koska niissäkin on eroja. Joo, ja keskiarvoksi tuli 8,6. Ja seuraavaan jakson mennessä me sitten testataan kestohuulipunia. Ja testiryhmä lähtee tästä nyt nukkumaan. Ja tänään Neiti Groovin kolmannen jakson hyvin iloisen keittiön kotikosmetiikka-osiossa valmistamme kasvonaamion päärynästä ja jogurtista. Se on erittäin elvyttävä ja virkistävä sekaiholle. Ja se tehdään seuraavalla tavalla. Avataan tehosekoittimen kansi. Tässä tarvitaan päättäväisyyttä. Sitten lisätään 1/4 päärynää tänne tehosekoittimeen. Noin. Klumpsista sinne meni. Sen jälkeen teelusikallinen kaurahiutaleita. Noin. Sinne meni. Ja sitten vielä teelusikallinen jogurttia. Noin. Sitten soseutetaan tämä koko systeemi ja sivellään se kasvoille, annetaan vaikuttaa vähän aikaa, pestään pois ja nautitaan uskomattoman ihanasta ihosta. Au revoir! Tapaamme muotikuvaaja Frances Bettinan, joka menetti poikansa heroinin yliannostukselle ja perusti hotellin turvapaikaksi nuorille uraansa aloitteleville malleille.